Kävele laitteen viereen. Ihan viereen. Kyykisty, kutsu koiraa, katso laitetta. Pikka, tulepa katso, mikä täällä on. Tämmönen jänski juttu täällä on. Lautasenkin näin kuulemma vaikka. Pikka, tule. Tule katso. Pikka, tule vaan. Tule pian. Hieno tyttö, tule vaan kutsu. Pikka, tule. Hieno tyttö, tule pian. Nyt voit kääntyä ja kutsua koiraa. Pikka, tule katsoa. Hieno tyttö, tule vaan. Kutsu vaan. Hieno pihka, tule vaan. Hieno, joo, selvä. Nyt tulkaa takaisin sieltä. Saat sieltä hihnan päästä kiinni ja tulkaa tänne. Tehdään tässä ihan saman kohdutuksen, mitä tehtiin maalassa.